Hei vaan kaikille, Finby Pistachio tässä taas ja tänään me puhutaan kamalasta videosta, jossa paskutaan muumien maineen päälle. Jos ihmettelette mun ääntä, niin toistaiseksi pysyä tuntemattomana ja suojelen identiteettiäni. Mut koulussa tunnetaan liian monestikin siitä, että mä aiheutan jotain ongelmia ja ajattelin, ettei mua löydetä sitten kun mua kiusataan. Mutta nyt ja kiusaamista puheen ollen, nyt puhutaan kiusaamisesta ison luokan tasolla, koska mun yksi lempisarjoja Muumilaakson tarinoita, eli Tanashi Muuminika. Sitä on loukattu pahemman kerran, sillä siitä on tehty video nimeltä Kaikki virheet Kultakalasta. Jakki Miikko teki tällaisen videon, jossa hän valittaa tästä aiheesta ja jostain syystä. Ja mä en ymmärrä, jos kanavan nimi on Jakki Miikko, niin minkä takia tämän videon esittäjä on muumiarvostelija. Eli tämä on kaikki virheet Kultakalasta videosta. Miksi Hemuli tietää noin paljon kaloista? Hänhän on omienkin sanojen mukaan kasvitieteilijä. Ei kalatieteilijä. On eräitä. Virhe 1. Hemulihan kertoo isoisän tiedoista liittyen kultakalaan, eikä omista kokemuksistaan. Mä en voi ymmärtää, miten tää tyyppi on katsonut tämän jakson, eikä tunnu ymmärtävän silti yhtään mitään. Joita isoisä ei tiennyt. Hetkinen! Nyt se on isoisä, vaikka justhan se oli Isoisäni äiti, isoisäni äiti, isoisä. Ja mä en ymmärrä, miten Hemulin suku voi olla rajoitettu tähän isoisään. Hemulilla mahtaa olla sukulaisia, jos hänellä on isoisä. Jos nimittäin kulkee oikotietä, ehtii päivässä takaisin. Nuuskamakko ne tietää oikoteen yksinäisten vuorten toiselle puolelle, mutta pyrstötähdessä hän ei tiedä sitä. Tiedoksi vain Hemmo. Pyrstötähti tapahtuu ennen tätä jaksoa, vaikka se julkaistinkin sarjan jälkeen. Asioita voi tapahtua eri aikajanalla, vaikka ne eivät julkaista samaan aikaan. Kultakala on ovella. Harvat ovat edes nähneet sen. Se on kala. Mitä se voi muka tehdä? Ovelalla tarkoitetaan sitä, että sitä on vaikea nähdä. Noitametsän halki. Ei noitia ole. Muumilaaksossa on ollut avaruusolentoja ja Feeniks-lintu. Miksi noidat on yhtäkkiä iso ongelma? Feeniks-lintu tulee kyllä vikassa jaksossa. Noin muut on ehkä selitettävissä jollain muulla, mutta tämänpäiväinen retki on sitä paitsi liian raskas tytöille, joten parempi näin. Tämä on jo toinen kerta, kun Mumpekko aliarvioi naisia. Eikö hänen pitäisi olla mukava tyyppi? Tyypillisesti tällaisissa perheissä toisen sukupuolen aliarviointi on yleisempää, vaikkakin tietysti väärin. Minun isäni on tehnyt sitä useasti. No, Muumipeikko on myös hyvin nuori, eikä välttämättä ymmärrä mitä sanoo. Minäkin 10-vuotiaana neimasin suorastaan monia ihmisiä. Miksi Haisulia kiinnostaa tää yhtään? Sehän vihaa muumeja. Hän vain härnää muumeja. Hetkinen! Siis tässä on jotain mätää. Miksi papan kahvi katosi lasista? Lieneekö avaruusolennot tule takas Laaksoon? Näistä kaikista tätä voisi teknisesti sanoa virheessä, mutta ei tämä virhe vaikuta tähän jaksoon yhtään mitenkään. Kuulkaas nyt jästipäät. Pysykää minun kintereilläni niin ette eksy. Häh? Miksi nuuskamukkona on yhtäkkiä itse ilkimys? Tai no, tossa on kyllä järkeä. Sehän näyttää vähän Gruulta. Tosta piste pois. Ja heti perään esimerkki, joka on typerin ikinä. Mitä tää edes tarkoittaa? Niin kun, onko tää yritys tehdä joku hyvä vitsi? Jos on, niin se ei ole kovin hyvä vitsi, koska se on aika huono. Metsässä ukkostaa, vaikka pilvet ei salamoi. Yleensä ukkonen ja salama, ne ei iske samaan aikaan ja se ääni
Siis, eikö tää ihminen ymmärrä, miten ukko toimii? Ääliö. Juostaan! Miten yhtäkkiä kaikki juoksee yhtä nopeasti kuin Kimi Räikkönen, joka ajaa formulaa? Metsässä, jossa sataa vettä. Muumit juoksee norminopeutta. Miten Usain Bolt, Kimi Räikkönen liittyy tähän mitenkään? Edelleen, onko tämä yritys olla hauska? Koska tämä on typerintä ikinä. Kuka idiootti asuisi noin rumassa mökissä? Okei, nyt tää hemmo vaan haukkuu kaikkea. Mikä tän ongelma on? Mökissä. Täällä on asunut noita. Mihin myy oikein perustaa nää sen väitteensä? Tähän voi olla kenen tahansa kesämökki, vaikka Hemulin. Jaksossahan aikaisemmin mainittiin noidat. Oletettavasti kyse on noidan mökistä. Tiedätkö, teemat voi yleensä liittyä toisiinsa. Mille Haisuli nauroi? Kuuliko se hauska vitsi vai mitä? Ei tossa ole mitään järkeä. Haisuli nauraa pahaenteisesti, ei hauskalla tavalla. Nauroja voi myös olla erilaisia. Esimerkiksi naurulle et voi olla ilkeä naurua ja just semmoista iloista naurua. Jos Hemuli ties noin paljon kalasta, miksei se muistanut sitä faktaa, että se on iso? Hemuli kuvaillaan hahmona, joka ei välttämättä muista kaikkea. Hän on hajapäinen sekopää, joka ei vain on hyvin keskittynyt asiaan, mitä hän sillä hetkellä on kiinnostunut tekemään. Joten voi olla ihan ymmärrettävää, että hän ei muista kaikkia yksityiskohtia. Niin kuin et selkeästi sinäkään, että noidista puhuttiin aikaisemmin. Oletko sä Hemuli? Katsokaa, tuolla on lautta. Kuka typersi jättää lautan järvelle? Ihan kuka vain. Miten noin iso kala voi mukaan pompata vedestä? Kuten itse sanoit, se on kala. Minä nappasin kultakalan! Eikö Haisuli ja Nipsu mukaan nähneet ton lautan kokoista vonkaletta lentämässä ympäri järveä? Siis aivan tyhmää. Kala oli vaan kauempana. Toisin sanoen tässä jaksossa ei ollut mitään järkeä. Ja se on... Tää video on uskomatonta paskaa, ja mä en ymmärrä, minkä takia joku tekee tällaista. Minä ymmärtäisin, jos sä puhuisit kanonisesti japaninkielisestä Tanoshi Muumin Ikka Boke Nikki-sarjasta, jossa on paljon enemmän virheitä ja typeryyksiä, mutta tuntuu ihan kuin tämä olisi niin nitpikattu turhaksi, ja tässä eikä se yksinkertaisesti ole hauskaa. Jos tää tyyppi tekee lisää videoita, niin Muumien maine menee pilalle. Ja en tiedä. Mä haluaisin vaan räntätä tästä, koska tää oli hirveetä paskaa. Joo, ja niin, no, mun Instagram-käyttäjältä voi löytyä pari Muumipeikko Nuskamuikkunen, eli Snuffmin fanartti. Ne on ollut tosi hauskaa ja mä tykkäsin just niitä katsottaisiin enemmän. Joo, mutta oli vaan tämmönen räntti. Kiitos.